Jep. Tervetuloa lehdistilaisuuteen. Nämä Korisliigan kolmas puoliväliä nämä Bisons loimaa kovaa kovat päättynyt ja sarja meni tosiaan Bisonille 3-0 tänään huikean väännön jälkeen. Lopputulos 83-74. Welcome to the press conference after quarterfinals. Bisons vs. Kovat. The series ended 3-0 to Bisons. Players here, pelaajat täällä. Kouvoista Andrew Williams, welcome to the press conference. Ja sitten Tuukka Kotti, Bisonin kapteeni täällä. Aloitetaan vierasjoukkueesta. Let's start from the visiting team. Mr. Williamson, how would you sum up this game today? Well, I gotta take my hat off to Loimaa. They really not stick with it for the whole four quarters. You know, we felt as though we played a really good 3.5 quarters, and they really picked it up and executed in the half court, and you know, got some stops, you know, when they needed them, and, you know, gotten breaks. So tip my hat off to them. You played personally the best game by far in the series. 27 points, 10 rebounds. You were a beast under the basket. You were impossible to stop. Where did you find that rhythm? Well, I was just blessed, you know, for my teammates to find me on some, you know, on some easy buckets and, you know, hit some free throws. And I just want to leave it all on the court today, because I know it could have been our last game, which it was. And you know, I didn't want to go out, you know, without trying as, you know, as best as I could. You came out today, you know, with huge heart. You played an excellent game. It was almost enough. Three quarters, you were dominating the game. What are your feelings right now? Just, you know, your season ended like we know. How do you sum up your season and this series? We had a good season. We had some highs and some lows, of course. And, you know, I enjoyed when I got here. From the moment I got here until now, you know, I mean, of course, I'm a little disappointed. I would have liked to, you know, at least get to the next round. But, you know, the Bisons are a really good team. And, you know, we had our hands full with them as an opponent. Williamsonille kysymyksiä. Usein kiitoksia, thank you, all the best. Thanks for the season, Mr. Williamson, all the best for the future. Annetaan iso käsi Andrew Williamsonille. Sitten kotijoukko. Kapteeni Tuukka Kotti. Ensinnäkin onnittelut väliajan paikasta. Kiitos. Bisonilta, jos lähdetään tähän koko sarjaan, niin kovin moni joukkojen ulkopuolella ei ainakaan tiennyt, mitä odottaa Bisonilta. Siellä on ukkoja sivussa ja silti löysitte oikeastaan parhaimman pelin kauden tärkeimpään aikaan. Mistä tää rytmi on tullut? Tänään esimerkiksi viimeinen neljännes, silloin kun pitää joukkojen olla iso, niin silloin Bisonilta oli todella iso. No kai se on tässä kauden mittaan kehittynyt pikkuhiljaa. Että on aika raskas kausi ollut ja aika monta erilaista peliä on ollut tämän kauden aikana. Pikkuhiljaa opittu tuntee toisemme paremmin ja opittu pelaa paremmin yhteen. Ja kyllä se näkyy, että kaikki haluaa oikeasti voittaa Korisliigan mestaruuden heti kun nämä playoffit alkoivat. Intensiteetti oli ihan erilainen. Ei varmasti kukaan olisi jaksanut tämmöisellä intensiteetillä pelata 70 peliä. Että se on ihan selvä, mutta tosi ylpeä tästä meidän joukkueesta koko sarjan. Kovat tuli tänään kovempaa, kun ne tuli noin kahteen ekaan matsiin. Ihan erilaisella intensiteetillä ja hyökkäsi tätä pikerollista korille paljon aggressiivisin meitä vastaan. Siinä oli todella täytyy tehdä töitä tänään, että saatiin tämä voitto. Mitä Tuukka sitten henkilökohtaisesti? Siellä on joukko, mutta tietenkin teikäläinen henkilökohtaisesti kapteena, niin sä oot pelannut kauden parasta peliä nämä kolme matsia. Siellä on näkynyt semmoisia vilahduksia siitä Tuukka Kotista, joka aikoina lähti Jenkkeihin. Sä tällä hetkellä sä nautit saa ottaa palloa, ottaa vastuuta, iso rooli, ottaa heittoja kauempaa, pelata kentällä pallon kanssa, juosta kenttää. Mistä se on tullut? En mä tiedä, kai mä oon saanut itteni parempaa kuntoon tässä kauden mittaan kuin mitä mä oon ollut moneen vuoteen. Yleisesti kroppa on liikkuvampi ja paremmassa kunnossa, niin se rentouttaa aika paljon niin kaikkea tekemistä. Mä veikkaan, että se on niin isoin syy tuossa. Ja totta kai se itseluottamus siitä karttuu sitten, kun se tekeminen helpottuu. Siinä se varmaan isoin syy. Ja totta kai joukkoja vaikuttaa aina hirveästi myös, että hyvä joukkoja pelata ja jätkä tuottaa toisiinsa, niin se on iso juttu kanssa.
Siltä se myös näyttää helpolta sun pelaaminen tällä hetkellä vaivattomalta. Onko Tuukka Kotinen kysymyksiä? Mites Tuukka, tietysti välierän vastustaja pystyy itse valitsemaan, mutta KTP olisi kuitenkin se tässä kotietuuri. Onko se sun toiveessa? Ei oikeastaan. En mä ehtinyt miettiä niin pitkälle. Että katsotaan kuka se tulee vastaan, että ei sillä periaatteessa mitään väliä. Kaikki tässä pitää voittaa kuitenkin. Kotietuka ei kuitenkin ole etu. Niin, no fanien kannalta se varmaan olisi kivempi, että tuota, jotka tulisi, mutta niin pelaajana niin ei mulla ole mitään merkitystä. Tosiaan tähän väliin vielä voi sanoa sen verran, että KTP katkaisi myöskin tänään sarjan ja tuli sieltä 17 pisteen takaa kisahallissa voittoina Siikassien. Hieno debiuttikausi päätyi tänään ja Kotka meni välierin. Välierän vastukset sen verran todellakin, että ei voida vielä tietää, kuka sieltä tulee vastaan. Riippuu niin paljon Karhu-Pyrintösarjasta ja myöskin riippuu Kataja Lahti-sarjasta. Karhu-Pyrintösarja on siis tilanteessa 1-1, jatkuu huomenna Kauhajoella ja Kataja Lomika-Lahti-sarja on tilanteessa 2-1. Kataja on siellä tänään voittanut kotonansa. Aika näyttää, että viimeistään viikonlopun aikana tiedetään, ketä vastaan kukin pelaa välierissä. Kiitos Tuukka Kotti ja meidän muuta Jamie välierit. Sitten päävalmentaja head coaches KV:ta tuttu tapa Jyri Lehtonen täällä ja sitten Bisonilta Greg Gibson. Jyri Lehtonen, niin sanoit teitä niin kuin viime pelin loppu ja sitten tämä peli niin ihan huikea esitys joukkueelta. Olisitte monen mielestä ansainnut kyllä esimerkiksi jatkoja viime pelissä ja Kouvolassa ja tänäänkin 30 minuuttia yli, niin ihan huikeat peli, mutta sitten kuitenkaan ihan riittänyt. Miten sä summaisit tämän sarjan ja tilanteen tällä hetkellä päävalmentajana? Okei. Oliko siinä ekassa pelissä vika? Se oli miinus kaksi minuuttia ennen loppuun. Totta, joo. Sekin vielä, se ensimmäinen peli oli vielä, niin koko sarja on ollut niin käsittämättömän korkeatasosta korista, että mutta silti tulos 3-0, niin päävalmentaja kommentti tähän. No tietysti pettyy. Aina niin kun mennään playoffseihin, niin siinä vaiheessa niin tavoite on enää mestaruus. Runkosarjassa tietysti niin kuin pyritään hakemaan niitä hyviä asemia ja pyritään tulemaan terveinä ja valmistautuneina. Ja meillä ei ollut niin kuin sillä osastolla mitään valitettavaa. Meillä ei jää mitään tekosyytä. Viisunit oli just tämän verran parempi. Se peli pitää voittaa, että pääsee jatkoon. Meillä oli aika hyvä game plan kaikissa peleissä. Lähdettiin painamaan. Meidän nuoret jätkät, semmosetkin jätkät kuin Seppälä, josta mä en ajatellut, että se pystyisi koskaan puolustamaan noin hyvin, niin ne otti koko kenttää hiljardia ja teki pelaamisen tosi vaikeaksi. Että se lupaa niin kuin Seppälän uralle hirveän positiivisia asioita, koska jossain piirissä häntä on pidetty, että hän ei pysty puolustamaan. Nyt hän vetää 3 ottelun sarja hiljardia vastaan aivan huikeasti, niin se oli niin kuin kiva. Ja se suuri juttu, se, tietysti se vanha klisee, niin heidän rutiini oli otteluiden viimeisellä 3 minuutilla lukuun ottamatta Kouvolan peliä, niin selkeästi parempi. Että ottivat hyvin rytmistä kotkeja pois ja pakotti meidät pelaa 1-1. Eivät auttaneet Kaunistosta ja sitä kautta se Kaunistosta, kun he eivät auttanut, niin piti avata meille 4-4, 4-3 tilanteita. Ja siinä vaiheessa niin ei pysty tekemään niitä isoja kuppeja, että Loima olisi joutunut adaptoitumaan. Mutta niin kuin sanottu, niin aika tolppa sisään, tolppa ulos. Ulos sarja, joka päättyy 3-0, niin onhan se tietysti pettymys. Teiltä yksi iso muutos tänään tähän peliin. Jason Conley oli tänään huilivuorossa ja sitten Matt Gibson pelasi eka pelissä tänään. Ja täytyy kyllä sanoa, että pelasi siis loistavan pelin. Okei, häviö on lopputulos, mutta iso muutos. Mikä tähän muutokseen nyt sitten kolmanteen peliin ajo? No, ilman muuta sitten kun 2 peliä on hävinnyt ja on optioita, niin tehdään joku pieni muutos ja ajateltiin, että mä pystyy siinä palloscreen tilanteessa niin ottaa itse kovia ratkaisuja ja sitä kautta muuttaa vastustajan puolustusta. Ja totta kai meillä niin kuin tässä takaraivossa kuitenkin niin kuin kolmannessakin pelissä niin tavallaan se 4. peli pyörii. Että niin me oltiin niin kuin ihan koko ajan valmistauduttu, että me voitetaan tämä sarja ja sen mukaan tehty pelutuksia ja sen mukaan huilautettu pelaajia. Mehän saatiin tänään ensimmäisellä puolella meidän pelaajista, niin meidän isolla oli 14 ja 12 minuuttia taulussa ja Loimaa isolla oli 17 ja 18 minuuttia taulussa. Et ajateltiin, että se rupeaa kääntymään, mutta ei käänty. Greg Gibson, I guess you picked out some words for sure from your colleague Jyri Lehtonen there.
First of all, congratulations for the win. 3-0, like always in sports, you know, that's the result that you go to semifinal. But what a battle, what a three games, what a battle. First game, like you mentioned, especially the second two ones, how Kovat ended up, how they finished things. And Kovat, it was this close, they had three shots to tie to overtime. Today they were up by 9 points, but Bisons, the most important time during the season, the biggest play. How do you feel about that as a head coach? Well, first and foremost, congratulations to Colwood. I think they had a very good season. This series, you know, we're very fortunate to get three straight wins. I can tell you that. You know, I thought Yuri's game plan today was excellent. Forcing us full court pressure, putting a lot of pressure on us for 40 minutes. I thought it was the thing that they had to do, and they did a very good job for it. Yeah, Yuri sold some balls, you know, because during the playoff series, he said, you know, if you're down 2-0, you got to change something. Yeah. And they were this close. Yeah. If it would have gone to game four in Kouvola, it's a total new series. Well, absolutely. And that's the thing I think I'm most proud of with our guys. You know, I think Coach Dantzler, who's here, might agree with this. You know, we saw a little bit of what we saw 4 years ago in that fourth quarter today, that mental toughness that you have. And I'm especially proud of the guys, you know, based on the number of games that we've had. Anto Nikorin was pretty tired out there. And that little bulldog just, you know, kept plugging away, and that's he kind of set the tone. We knew he was tired, and Robe and Anthony and Martin and everybody else just jumping on board and taking up for one another. Well, that's a good angle to continue. Bison signed Anto Nikkarin from Kouvola 2 years ago. Yuri did an excellent job with Mr. Nikkarin. Anto was struggling a bit during the last season, especially before Christmas. He was struggling. Springtime, Anto, you know, he's played the best game of his life. Well, I can say this too. He's the only Bison player to play in all 73 games too. So yeah, there's going to be some peaks and valleys for a player that plays 73 games. But he's a kid that studies the game, as Yuri knows. His basketball IQ is outstanding. He makes me a better coach, I can tell you that. And he just wants to win, just like everybody else. And you know, we came together at the right time. We had to. We had no choice. And you know, the mental toughness there that last quarter was exceptional. Onko valmiita teille kysymyksiä, any questions with coaches? Jyri, ole hyvä. Joo, sen verran vielä tuosta meidän Kouvojen tilanteesta. Siellä on aika kiva toimia tällä hetkellä Koriksen parissa. Että meillä on äärettömän hyvä fanipohja. Rekein 1100 ihmistä. Ihmisten keinoja kävi silloin viime vuonnakin, kun me oltiin 0-9, niin siellä kävi 7,500. Ei sinne, niin kuin, se on todella kiva toimia, ja meillä on hieno, niin kuin, hieno semmoinen juttu menossa myös niin kuin johtokunnan kanssa, että niin kuin yksikään ihminen, ei puheenjohtaja, ei valmentaja, ei pelaaja, ei johtokunnan jäsen on suurempi kuin seura, vaan kaikki tekee sitä, niin kuin sitä hommaa sen seuran eteen, ja meillä on myöskin selkeästi me ollaan tosi paljon maksettu niitä vanhoja velkoja tässä viimeisten vuosien aikana, ja me päästään kohta siihen tilanteeseen. En tiedä, tuleeko mun vuosien aikaan, mutta niin päästään siihen tilanteeseen, että päästään satsaamaankin. Ja nyt meillä on taas se tilanne, että meiltä lähti 2 vuotta sitten niin yksi niin sanottu saapumiserä, ja nyt varmaan tapahtuu sama juttu, eli meidän 93-set, eli Donetski ja Seppälä ja Reinholtti, Kauppinen, Luoma, niin ne todennäköisesti pääsee vähän isorahaisempiin joukkueisiin, ja meillä on tulossa siellä 95 ja 96 lisää, ja Ville jatkaa siinä isähaamona, että me mennään talouden ehdoilla, ja joka vuosi tietysti pyritään voittamaan mestaruus jollain keinolla, ja jos me pystytään tällä nuorella joukkueella voittamaan Suomen mestaruus, niin sitten siinä on se ongelma, että sinne pelaajat viedään kyllä käsistä. Eli viimeinen nuori pelaaja, joka on johtanut joukkueensa mestaruuteen, niin on kyllä Petteri Kopan. Se pitää täysin paikkansa, niin on kasvanut isoa korkoina pelaat ja teillä. Mutta mikä hieno puheenvuoro, että Jyri Lehtola, annetaan aplodit siinä. Se on ollut upeita Jyri nähdä, mitä Kouvoa on tehty viime vuotena. Ihan sieltä pohjalta siellä oli katsomat suurin piirtein tyhjinä perinteinen koripallopaikkakunta ja paljon mestaruuksiakin on siellä. Mutta ennen kaikkea, että se on rakennettu upealla tavalla viime vuosina kondikseen.
Se oli mahtava fiilis. Viime matsissa yleisö oli siellä pystyssä ihan samalla tavalla kuin täällä. Teillä on myös hienoja sopimuksia. Teillä on sopimukset siellä jätkeen. Se on Kaunista, joka niin kuin sanoit, toimii isähommana jatkossa. Mutta teillä on myös sopimukset, pitkät sopimukset käsittääkseni nuorten pelaajien kanssa, eli Matt Shenin kanssa ja sitten Tuomas Hirvosen kanssa. Jatkuvuutta siellä on myöskin. Dude, it's just you know, a great words from him that you know Kovot has been doing great job since the last 3 years. They are back for real. They're fighting for the championship every single year. Absolutely, and that's what I said you know before. It's a team that just never goes away. And this was a you know a series that, like I said, we're fortunate. We're very fortunate that they're just an excellent basketball team. I also want to say you know thanks to our fans too. You know I thought they were huge tonight in the fourth quarter. I told everyone before the series that you know our sixth man has really got to kick in now. We need it. I thought tonight they really kicked in when we needed it, and we need more in the semifinals. Näin hienot päävalmentajat siinä, upeat puheenvuorot. Onko kysymyksiä päävalmentajille? Jyri, mitäs niin jollain nyt toimittajan muisti ihan täysin päättynyt, tai sitten olla viime vuonna ihan samassa tilanteessa vastaavassa vaiheessa, niin miten sä vertaat viime vuoteen? No ei tässä mitään oleellista tapahtunut. Ainoa tämä sama tilanne oli Kouvolassa, että me saatiin yksi kotimatsi enemmän. Se on oikeastaan niinku se suurin ero. Että kaikki niin joka vuosi kun yksikin pelaaja vaihtuu joukkueesta, niin se on aina eri joukkue. Niitä on tosi vaikea lähteä mun mielestä niinku vertailemaan, mutta onhan toi toista vuotta putkeen, mä en tiedä paljonko Hirvonen pelasi 25 minuuttia keskiarvolla 18-vuotiaana kaverina playoffseissa ja menee siellä niin kuin, tekee vielä muutaman, mä muistan pari vuotta sitten kun mua Antto Nikkarinen teki vielä muutaman virheen viimeisellä 3 minuutilla ja ei tee enää ja mä muistan 6 vuotta sitten kun Pojan Sarsenits teki viimeisellä 3 minuutilla muutaman virheen, ei tee muuten enää, että se on vaan fakta, että jossain vaiheessa ne virheet pitää tehdä ja että niistä pelaajista tulee huippupelaajia ja niitä pitää tukea ja jos se on omasta selkänahasta pois, niin sitten se on. Jos ei muuta, niin kiitoksia erittäin paljon Jyri Lehtonen upeasta kaudesta, hienoja säädöjä. Thank you Greg Gibson, all the best to Bisons, to semifinals ja Kouvoille erittäin hyvä ja ansaittua lomaa nyt tässä sitten ja tsemppiä tuleviin haasteisiin. Kiitoksia.